mä voin väittää, että kellään Suomessa ei toimisto niin korkealla kuin meillä. Mä oon Marko Salmi ja tullut 89 Yleisradiolle Master-osastolle. 99 on sitten muuttunut digitaksi digitalaisena siitä eteenpäin. Että yli 30 vuotta ollut Master-ryhmässä kiipeilemässä ja osana ryhmää. Päivittäiseen tekemiseen kuuluu Masterille saapuessa valmistellaan tulevaa työtä, tehdään alhaalla valmisteluja, työkalut kerätään. Mahdollisesti, jos ollaan asentamassa uusia antenneita, kasataan niitä antenneita alhaalla niin pitkälle kuin mahdollista, niin pyritään tekemään alhaalla työtä helpommaksi, koska ylhäällä on sitten haasteet on ihan toisenlaiset. En ole koskaan tykännyt tehdä töitä sisällä, varsinkaan toimistossa istuen. Kyllä se saa olla ulkona. Ja sitten kun saat jonkun isomman systeemin valmiiksi, niin totta kai se palkitsee. Varsinkin haastavissa olosuhteissa, kun tehdään. Sitten kun sä saat sen ison antennihässäkän kiinni sinne ja saat rakennettua sen valmiiksi tuonne parhaimmillaan yli 300 metrin korkeuteen. Sitten kun se on valmis, niin silloin tuntuu, että tässä on jotain aikaa. Ja osana ryhmää tietenkin. Ei siellä yksin tehdä koskaan. Aina on. Vähintään yksi kaveri on mukana, kun käytiin tekemässä pientä tai isompaa. Haasteellisimmat työmaat löytyy meiltä. Että jos haasteita haluaa, niin täältä niitä saa. Digitatyöpaikkana, niin mä oon ainakin tykännyt olla täällä töissä ja voin suositella, että meillä on isommat mastot ja meillä on toimistot korkeammalla kuin missään muualla.